No niin, hello rei, se on Sertso hei. Tänään mä teen 20 tilan spesiaalin plus haasteen teille. Ei mikään kauhean suuri, mutta jos haluat voittaa sen, niin osallistu ehdottomasti. Ei ole mikään linkki, tää on vaan siis ihan niinku perus, että joo. Mennäänpä suoraan asiaan. Eli tähän mun 20 tilan game setupiin kuuluu kone yleensä. Ja se on mun telkkarin alustana. Se on mun Minecraft-figuuri. Sirupurkka. Sitten mun netti. Ja itse ainakin tykkään tästä. Tässä tulee mun hienot nää. Ja mulla on korotukset tässä näppäimistössä. Ne saa kyllä poiskin, mutta ne on niinku tuolla. Ei ne näe. Ihan sama, mä en itse jaksa nyt. Tuossa on kaukosäädö, joka kestää kaikkea, ennustaa kaikkia. Tuossa on mun karttapallo, Australia, Oceania. Ihan sama. Tuolla on mun headsetit. Mä oon todistanut ne. Tuolla on akuankat. Mennäänpä yksi alemmas. Tuolla on mun Pleikka 3. Pelit. Black Ops 3. Minecraft. Little Big Planet 3 ja Sly Cooper 4. En pelaa mitään enää niistä paitsi Black Opsia. Täällä on mun nää elokuvat. Kärttäpallo. Ohjaimet ootas. Niitä on 2, jos näkyy. Joo, näkyy se. Tuolla on mun television selusta. Ootas. Joo. Haaste alkakoon. Eli haaste siis on se, että se, joka eka laittaa mun kommentteihin juustopurilainen tai kirjoittaa kerrospurilainen tai juustopurilainen, ihan sama, tai kanaateria. Se, joka kirjoittaa eka kanaateria, niin pääsee tekemään mukaan tänään tai huomenna videon, mutta se ei silti edellytä sitä, että se tulisi tänään tai huomenna, mutta tällä viikolla tulee, se on luvattu.